Okei. Elämätarkoitus on päästä nussiin Anna Abreu takapäin, kattoo pornoleffaa, polttaa kohibaa, juoda Jim Beamia ja dippailla vittu tappelchipsei sen selältä. Levätkää rauhassa, aistin pajamats. Kun mä tajusin sen, menin ihan paskaks. Ei kukaan maksa täällä hoiven uhreista, se on arkipäivästä. Unohduksen tulessa painettu tuska. Palkansaajan myötätunto ja näin Seiska-lehti. Kuvastinpan asunnon, linssit tallentaa tuskan, jota me sit mässäillään. Torppikotta etsii uusia uhreja päivästä päivää. Me ollaan loisia, eletään muiden suusta. Tää on ajankuva. Kuva ajan kulusta, aistinpa kärsimykset, myi hetken lehteen. Nyt se kellas tuneet kasvot, kelpaa sauna sytykkeeks. Me ollaan tunne köyhä, kohderyhmä, paisutaan ylpeydestä. Mielessämme kärsimystä, meidän elämä helpottu. Aistinpan kivulla, ei enää etu sivulla, eikä ketään kiinnosta.